Ja seuraavana kujaan miesten 100 Kuuma erä, erä 5, erä 1, Tuomas Kiviluoma, Seppus. Erä 2 ja 9, erä 3, Tuomas Pokkinen, Seppus. Erä 4, Olli Kokko, Lahden Kuntaseura. Rata 5, Andrei Samus, Kometa, Split Club. Rata 6, Sami Lumperi, Seppus. Rata 7, Andreas Kieri, Lahden Kuntaseura. Ja rata 8, Mikko Kesso, Silvis Krali. Ja neljästä ensimmäisessä maalissa on Kristoffer Pettersson, rata 4. Seuraavana erä numero 5.